Petteri ja Janne. Siinä on eväät. Miehet 45 vuotta, 200 metriä, ensimmäinen erä, kuluttua lähtötelineistä. Siinä on raja, siitä eteenpäin ei saa mennä. Ainut näin jotenkin. Tässä on enää raja, ja sen ei saa mennä. Mutta tuossa on pöydät. Siinä on ruokapöydä äänessä. Tänään voittaa. Mutta tämä raja ei ole. Niin mä tiedän. Sulla on ollut yli. Silloin aikana joo. Ainakin hyvä Mauno. Ratajärjestys tuolla tulostaulullakin. Rata 3 Esa Kaskeliin, Riihimäen Kisko 4, Pertti Purola Someron Esa 5, Jari Välilä Turun Urheiluliitto 6, Petteri Sahakangas Helsingin Kisaveikot 7, Jan Särömaa Helsingin Kisaveikot ja 8 Harri Klementti Kunto Pirkat ja ulkoradat Särömaa Klementti tässä kovimpina kappaleissa. Tässä juoksee nopein Klementti toinen ja sitten radalta 3 Esa Kaskeliin.